Kesä on täällä, ja koska kesä on täällä, niin sen takia syödään lusikalla jäätelöä. Minulla on jäätelöä, jollaista en ole syönyt aikaisemmin. Otin sen pakastimesta jo vähän aikaa sitten, koska vähän sulla on nyt jäätelö on parempaa. Tämä on kolmen kaverin... Hetkinen. Kolmen kaverin jäätelö... Oliko se jäätelötehdas? Ei, kolmen kaverin jäätelö on pieni kotimainen jäätelötehdas, jonka me, Heikki, Ilkka ja Sauli perustimme vuonna 2012. Tämä on lakritsijäätelöä, joka oli merkitty uutuusmauksi. Katsotaan, onko tämä nyt sitten erityisen hyvää, kun tämä ei ole isojen tuotantolaitosten monikansallista jäätelöä. Mä otin sen ehkä vähän turhan kauan aikaa sitten jo pakkasesta. Mutta tämän näköistä, täytyy sanoa, että se on lupavan näköistä lakritsijäätelöksi, koska siinä ei ole vaan sellaisia lakritsikökköjä vaan, tai raitoja, vaan siinä on tuo itse jäätelökin on tuollaista vähän tummempaa. Katoin pohjasta, että tarkoittaako se sitä, että se on suklaajäätelöä, ei siinä mainittu. Mä maistan nimenomaan tästä, missä ei ole tota... Se maistuu lakritsilta. Ja sitten tämä tummempi. Maistuu samalta, joten... Taitaa olla lähinnä koristeellista, mutta niin. Todella voimakkaan lakritsin makusta jäätelöä. Täytyy sanoa, että on parempaa kuin esimerkiksi Valion lakritsijäätely just sen takia, että tämä on kokonaisuudessaan. Tämä on lakritsin makusta, eikä vaan niin kuin silleen, että on vaniljajäätelöä, jossa on lakritsi ja raitoja. Yleensä siitä, että saa oikeasti hyvää lakritsijäätelöä, niin sitä täytyy antaa vähän sen sulaa ja sitten se täytyy rikkoa ja sitten se täytyy soseuttaa itse pehmikseksi. Jengi nauraa mulle, koska mä teen vieläkin tässä iässä jäätelöistä pehmistä. Mut se on jäätelöä! Niin jäätelöä tehdään. Mulle myöskin nauretaan siitä, että mä muussaan perunat, jos on tietynlaista kastiketta sen kanssa tai tietynlaista ruokaa sen kanssa. Mut mä oon 30, mun ei tarvi teeskennellä olevani yhtään sen enempää tai vähempää aikuinen kuin mä olen, joten jos mä tykkään pehmistä ja jäätelön tai muussata perunat, niin sitten mä voin tehdä niin. Onko tässä kauheasti sanottavaa hyvin voimakkaan lakritsin makusta? Onko tää kermajäätelö? On! Kermajäätelöä. En minä osaa tästä oikein muuta sanoa, mutta on mainiota. Ja se on tosiaan hyvä, kun se maistuu lakritsilta kaikkiaan, eikä vaan paikoitellen. Joten hyvin tehty. I approve of this lakritsijäätelö.